Apple julkisti eilen täysin uuden iPhone 17 malliston ja näin isoja muutoksia ei ole tapahtunut vuosiin. Nyt on valittavana 4 eri mallia ja yksi puhutuimmista on täysin uusi iPhone Air. Tää on ohuin iPhone ikinä, mutta kuulemma samaan aikaan kestävin. Ohuuden takia tässä on yksi kamera ja akun koostakin jouduttiin vähän tinkimään. iPhone 17 perusmalli tulee näissä 5 eri värissä. Näissä on vähän isompia 30% kirkkaampi näyttö kuin ennen. Pikalatauksella akku latautuu 50% vaan 20 minuutissa. Ja tää A19-siru on tuplasti nopeampi mitä iPhone 13. Ja nyt tulee se odotetuin. iPhone 17 Pro ja Pro Maxin tuli uusi muotoilu. Näyttö on isompi ja kirkkaampi mitä ennen. Paras akku koskaan iPhoneissa. Yhdellä latauksella 39 tuntia videotoistoa. Ja A19 Pro on iPhonein tehokkain siru ikinä. Näiden supistetut värivaihtoehdot on herättänyt keskustelua. Kaikissa malleissa voi nykyään kuvata yhtä aikaa etu- ja takakameralla. Ja kaikissa on nyt jopa 3 kertaa kestävämpi lasi. Joka vuosi nämä uudet mallit viedään käsistä. Joten jos haluat uuden iPhonein ekojen joukossa, niin me avataan nyt mobiilipisteen myymälöissä varauslista. Tuu käymään, niin sulle varataan uusin iPhone Suomen edullisimpaan hintaan.